tänään täällä Nokia-areenalla Tappara vastaa Vaasan Sport kello 18.30. Pre-gameit haastatteluineen ja kasvomaalauksineen alkaa jo tuossa viiden aikaan Areenanaulassa, eli kannattaa tulla ajoissa. Tänään on odotettavissa lähestulkoon 10 000 katsojaa, joten tuu ajoissa, käytä nysseä, me nähdään Areenalla. Tumppi, hei, 9500 lippua on tällä hetkellä myyty illan sporttipeliin ja varmasti hieno ilta tulossa. Minkälaisella fiiliksellä valmennus kotilta? No sanotaanko näin kummelin terveet, aivan mahtavaa, että jos on niin paljon on myyty ja tämä on viimeinen kotipeli kuukauteen, niin kyllähän se luo virtaa niin meille kuin varmasti sitten vastustajallekin. Kyllä, hei, Tapparan peli on pikkuhiljaa alkanut loksattaan kohdilleen ja onnistumisia on tullut monelta rintamalta. Miten näet, missä mennään tällä hetkellä? No joo, sanotaanko näin, että prosessi etenee, että aika kovalla kuormalla tässä ollaan alussa oltu ja uusi joukkue on taas. Ja nyt ajatellaan, mitä viimeiset viikot on meille tuonut, niin sitä mennään vähän kauemmas perutuspeiliin, niin toi vähän negatiivista. Ja nyt kun ajatellaan tätä viimeistä viikkoa, niin jalka on tällä hetkellä raikkaampi ja pelissä ollaan paremmin kiinni. Et nyt on iso asia se henkinen lataus, että ollaan valmiit taas tekemään kaikki asiat, mitä peli vaatii. No mitä sitten, jos kehitettäviä asioita, niin mitkä on semmoisia, mitä haluatte tämän päivän pelissä nähdä? No kyllä meidän on niin kuin tuo puolustamisen rytmi saatava niin kuin jokaiselta kentältä mukaan siihen, että ollaan valmiita puolustamaan, jolloin päästään paremmin hyökkäämään. Ja totta kai semmoinen tehokkuus sitten, että tehdään oikeita valintoja oikeassa hetkessä, kun hyökätään. Mutta se on niin kuin, mun mielestä me ollaan hyvillä vesillä tällä hetkellä ja sellainen työmäärä ja semmoinen työmäärän kautta rytmin saaminen on iso asia. No hei, pari sanaa Vaasan Sportista. Millainen vastuus tänään Tapparalle tai Nokia-areenalle tulee? Inhottava. Yksinkertaisesti inhottavaa, että ajatellaan niiden ykkösylivoima ja se Holmström ja Hjalmarsson, niin siellä mitenkä ne pelaa ja semmoinen kamppailuvoima, mikä sieltä löytyy, niin kyllä jokaisessa hetkessä on laitettava kaikki peliin ja kaikki likoon, niin että sä saat sieltä hallinnan otetta sitä pelistä. Ja sitten on myöskin välillä pystyttävä puolustaa hyvin tiiviisti, ettei anna sitä tilaa sieltä, että siellä on hyvät kärkipelaajat. Viime pelin 6-3 voitti Tepsin, niin ei tässä ole mitään muuta kuin pannaan puita uuniin ja painetaan meneen. Se on just näin. Hei, tsemiä ilta. Kiitos.